Tervetuloa tänne kävelykadulle kaikki Jamkin opiskelijat. Jamkon hallitus on täällä tekemässä nenäpäivän haasteita ja toteuttaa niistä nyt ensimmäistä. Huomaatteko, täällä on vaikka kuinka paljon lipaskeräjiä, jolla on punaiset nenät päässä. Tunnistatteko niistä ketään? Ja hei, rahaa on ihan selkeästi tullut. Lippaat kilisee. Mut mennäänkö kyselemään vaikka Aidolta tässä ensimmäiseksi, että miltäs tämä lipaskeräjänä oleminen on tuntunut? No lipaskeräjänä oleminen on tuntunut ihan tosi mukavalta. Meillä on täällä hieno porukka, mutta täällä esimerkiksi Oona tässä näin. No mutta Oona, mitäs nenäpäivä sinulle merkitsee? Punaista nenää ja hölmöilyä hyvän asian puolesta. No onko tämä sinun ensimmäinen nenäpäivä, mihin sieltä osallistut? No ei todellakaan. Tämä on mun 5. nenäpäivänenä, jonka olen hankkinut ja jota pidän päälläni näin nenäpäivän kunniaksi.